Nyt on lauantai-aamupäivä ja täällä on satanut vähän vettä, toi ikkuna on ihan märkä näköjään. Nyt ei sada, mutta ajattelin, että mä laitoin tänne eilen vähän tätä musiikkia tähän playeriin ja koitetaan kuinka se toimii. Toi on vähän turhan pitkä toi johto, mutta ei se haittaa mitään. Tää on just kätevän kokoinen, se voi sit vaan heittää tonne noin. Toimii hyvin. Toimiiko tää? Kyllä se pitäis. Tone, glukoza громче! Ну что, готовы зажигать? Вы еще здесь не устали? Как ваше настроение? Joo, ei ole вика. Сегодня, можно так сказать, премьера песни, которая называется «Согрей». Вот. Вы не замерзли? Сокрей muuten meinaa лämmin. Jos joku ei tiennyt, mikä tämän kappaleen nimi on. Tässä on tosi hyvä ääni. Mä en voi paljon soittaa, kun toi YouTube rupeaa sitten taas innostuu tästä, mutta... Joo, tommonen. Mitähän muuta täällä on? Soprano. Valeria. Vera Brezhneva, se on hyvä. Tuossa on hyvä Juliana. Sergei Lazarev. Joo, ei oo mitään. Tää on oikein kätevä ja ei tarvi koko ajan ladata ja se kestää mulla, mitä mä sitä kuuntelen, suunnilleen 10 minuuttia, jos sitäkään kerralla 15, niin se kestää vaikka kuinka kauan lataamatta. Ja tosiaan se on pieni, se menee tonne. Ei sen puoleen, että joku sanoi kommentissa, että tämmönen, että puhelin ajaa saman asian. No tottahan se on, että tällä voi ihan samalla lailla. Mutta se ei ole pointti. Jos te katsot, mikä kokoero tässä on. Siinä on valtava kokoero ja tietysti uudet puhelimet ei ole näin raskaita, mutta tämä on vanhempi. Tämä on Galaxy 3. Kello on muuten 10.41. Lauantai 25. päivä. Mitä ne lupaa muuten säätä täällä? Toisaan noin 19 ja cloudy. Mun kello on muuten vähän väärässä. Tuo kello näyttää tuolla 10.42 ja mun näyttää 10.39. Mutta tää on netistä tulee, tää on oikea aika. Mun auto näyttää lämpö 18 ja tää näyttää 19, ettei se nyt hirveen paljoa ole. Joo, mulla on täällä mulla on tosiaan täällä, tää on vähän, tossa mulla on tommonen kello. Tää on vähän vaikea silleen käyttää yhdellä kädellä. Et mä yhtään ihmettelen, että tää kiellettiin, ettei ajaessa saa tämmösiä räpläillä. Mä laitoin tänne ja siinä on venäläistä. Samaa musiikkia, mitä mulla oli tuolla. Tässä ne on kaikki. Ja toi sama johto vaan tonne kiinni, se kuuluu ihan samalla lailla tän kautta. Joo, mä voisin koittaa, jos mä... Se on vaikea saada tässä yhdellä kädellä täältä irti tää johto ja tähän. Kun ei Jos mä pääsen tohon noin, niin pysyykö se pystyssä näitten kanssa. Toi pieni playeri on kyllä paljon kätevämpi, mut Alioossa Alsu on aina hyvä. Soprano, Prasta. Prasta meinaa just. Alioossa.
Ei tässä mitään, tätä voi ihan samalla lailla käyttää. Joo, ei siinä mitään eroa, käyttääkö tätä puhelinta. Tää on vaan paljon isompia. Mulla on muuten siellä joku 69% batteria jäljellä. Et kun mä oon sitä paljon käyttänyt ja laittanut näitä, niin... Joo, siinä. Tää on ihan, ei oo mitään eroa, että kumpaa käyttää. Siellä on muuten tekniikan maailma. Teemme. Mihinkään se muuten menee? Meneekö se mihinkään? En muista, että tuommoista tekniikan maailmaa edes olisi ollut. Sortuuko Eurooppa tauteihin? Mistä lähtien tekniikan maailma on tämmöisiä ruvennut näyttämään? Suomessa pitäisi olla vain 10 hirveä. Jaha, liikenteen hirvivaaran voisi ratkaista ampumalla kaikki hirvet. No, siinä on taas joku keksinyt, että ammutaan kaikki hirret, niin ei oo. Siinä on muuten komea Audi. Hei, tossahan voisi katsoa, miten rakennetaan sahapukki. Tilaajalle. Mä en oo tilaaja, ei näitä mitään saa. No, jotakin saa lukea, mutta noin, mitkä täytyy olla tilaajille, niin ei saa. Joo, ei se. Ei se tee mitään. Tuossa on muuten formulat. Mikä tää muuten on? Tää on UK, tää on Englantiin. Jaa, ne oli just, mä muuten katoin noin aika-ajot netistä. Hamilton on paalupaikalla huomenna. Räikkönen olisiko se, mitä se olisi ollut? Oliko se ollut 6 tai jotain Räikkönen? Joo, no anyway. Että kyllä tää toimii musiikkiin ihan samalla lailla. Ei tässä mitään. Tälle ei muuten voi soittaa. Tässä ei ole puhelinta. Mulla ei ole, kun mä en maksa puhelinta. Mutta ei se estä netin kattelua eikä muuten käyttämästä tätä. Tsekata e-mailia ja kaikkia. Joo, ei ole mitään. Se on semmonen juttu, että mä en tarvi puhelinta maksaa. Joo, e-maili on siellä näkyy olevan muuten 5 uutta e-mailia. No, ei se haittaa. Mä oon ottanut täältä paljon pois. Pitää ottaa vielä lisää. Kyllä mä luulen, että mä käytän playeria mä käytän, enkä tätä. Käytän tämän, tätä playeria täällä, niin... Tää on paljon parempi. Helpompi. Tää on paljon helpompi käyttää muuten yhdellä kädellä tästä. Toi on... Tää on vanhempi malli. Uudet puhelimethan ei varmaan oo näin Tai no kyllä ne koolta on ehkä samoin, mutta ne ei oo näin ehkä painavia tai paksuja. Tai tääkään nyt paljon paina, mutta verrattuna tähän, mikä painaa suunnilleen saman verran kuin yksi paperinpala. Paperin arkki tai siitti, mikä se on. Joo, tällä jatketaan, tällä aletaan nyt kuuntelemaan venäläistä musiikkia. Siitä ei pääse mihinkään. Mä jätän muuten tän tänne autoon. Mä sammutan sen powerin tosta pois, et kummin päin se on, tonne päin se on pois. Noi, se ei tarvi kuluttaa batteria edes tulla. Vaikka se kyllä sammuu 2 minuutin päästä itsestään, jos ei mitään tee. Jätetään se tonne. Ja sitten mä laitan myöhemmin lisää sinne musiikkia. Joo. Wi-Fi. Bluetooth mulla on päällä. Tää muuten käyttää mun omaa internettiä, minkä mä maksan kotiin. Se toimii ympäri kaupunkia. Niin kauan kun se tulee kotiin ja maksettu, niin ei tarvi hakea mitään langatonta yhteyttä. Se toimii joka puolella. Mun omaa, että... Se on varma. Ei ole mitään, ja nopea, ettei ole mitään probleemia sen kanssa. Joo, semmonen tää nyt oli. Tuliko taas pitkä video, en tiedä, mutta...
pitää kauppaankin lähteä. Hyvin toi toimii, ei oo mitään. Antaa ton olla nyt tuolla. Joo, se on siinä. Paka!